No niin, tänään meillä on tavoitteena tehdä 6 minuutin kävelytesti. Se mittaa sun fyysistä suorituskykyä. Eli tavoitteena on kävellä 6 minuuttia mahdollisimman ripeästi ilman, että oma terveytesi vaarantuu. Ja juosta ei saa. Niin, juosta ei saa. Sitä ennen otetaan muutama perustietoasia tänne ylös ja sitten katsotaan ihan näitä taulukoita läpi, mitä mä sitten kyselen sun rasitustuntemuksia ja näitä asioita samalla. Tupakoitko? En, lopettanut vuonna 1977. Niin. Ajattelinkin näin. Ja pituus? 1,75. Ja paino? 83. Joo. Sulla on taustalla pallolaajennus. No, 22 vuotta sitten. Sen jälkeen on mennyt hienosti. Joo. Niin. Kyllä. Miten ei ollut valittamista. Miten olet liikkunut? No, talvella menee hiihtäessä ja lasketellessa ja kesällä golfia ja mitäs siellä vielä on, tennistä tai lentopalloa. Niin. Monipuolisesti. Joo, se katui mies. Mitäs ihan nyt tähän aamupäivään, minkälainen vointi on ollut? No ihan perus hyvä, ettei mitään valittamista. Joo. Oot ottanut kaikki lääkkeet normaalisti. Kyllä. Joo. Joo. Ja sillä puolella niin kuin normaali aamu. Joo, ei ole mitään epänormaalia tänä aamuna. Niin. No niin. Tuon testin aikana kysyn sun rasitustuntemusta, eli miltä rasitus tuntuu minuutin välein. Tällaisen taulukon avulla, onko sinulle tuttu? On, joo. Silloin kun polkupyörätestejä tehtiin, niin silloin tämä sama taulukko esitettiin. Eli voit sanoa sitten ihan numeroin täältä 9-11, että ei tarvitse välttämättä sanoa näitä, miltä tuntuu, vaan ihan vaikka numeroilla sitä omaa rasitustuntemusta. Tuossa minuutin välein kyselen sitä tuon testin aikana. Jos tulee jotain tuntemuksia, niin tässä on toinen taulukko, jota käytetään sitten. Eli ihan mikä tahansa nyt sellainen tuntemus, mikä niin kuin aiheuttaa... Niin, mikä ei ole normaalia siihen liikkumiseen liittyen, niin sitten tätä taulukkoa hyödyksi käyttää. Oletko ehtinyt hyvin syödä? Joo, kyllä. Puuro meni aamulla. Niin, joo. Ei mitenkään liian raskaasti, vaan jokunen tunti on. Joo, kevyt ruokailu. Ja liikunnan suhteen, ei mitään liian raskasta nyt tässä. Ei ole. No niin, tässä meillä on tämä 30 metrin kävelytestirata. Me itse asiassa seisotaan tässä lähtöviivalla ja sitten tuolla kauempana on tuo valkoinen kartio, minkä ympäri pitäisi sitten kävellä ja kääntyä oikeastaan sille mahdollisimman vauhikkaasti, että kävelyvauhti ei hidastuisi. Joo. Tässä on 3 metrin välein aina merkattu tätä rataa, jotta pystytään sitten tarkasti laskemaan se sun kävelymatka 6 minuutin aikana. Eli tavoitteena on, että kävelet mahdollisimman ripeästi, kuitenkaan vaarantamatta omaa terveyttäsi. Nyt oikeastaan, jos tulee semmoinen olo, että huimaa tai et jaksa jostain syystä kävellä niin kovalla vauhdilla kuin olit suunnitellut, niin pystyt hidastamaan, eli kävelemään hitaammin ja mahdollisesti myös sitten ihan istumaan. Joo. Eli sitten me jatketaan vaan testiä siitä, eli 6 minuuttia on se aika, mutta sinä määräät vauhdin. No niin, joo. Ennen testiä, niin saat istua 10 minuuttia tuossa vielä. Katsotaan sun verenpaine siinä. Laitetaan verenpainemittari. Sulla on sykemittari tuossa valmiina. Seurataan sun sykettä. Ja sitten vielä katsotaan näiden molempien taulukoiden avulla, että mikä on nyt tää lepotilassa sun tuntemus. Ja sitten katsotaan sun hengitystiheys. Käydään vielä tää testi sillä tavalla läpi, että näytän sulle. Ja sitten katsotaan, mitä siinä 6 minuutin kohdalla on hyvä vielä sinun huomioida. Nyt oikeastaan tärkeintä on sitten se, että kävele mahdollisimman omalla rennolla, hyvällä tyylillä, reippaasti. Ja kun kierrät tämän kartion, niin mahdollisimman, että ei tarvitse hidastaa sitä, että ei vauhti muuttuisi. Ja samoin sitten tuossa lähtöviivan kohdalla, niin tulee se napakka käännös. Joo. Sitten tosiaan 6 minuutin kohdalla, tai oikeastaan vähän jo aikaisemmin, tuun sun viereen.
laitetaan sen verenpainemittari sulle kiinni, koska mansettihan sulla on sitten jo kädessä. Saa heti mitattua verenpaine, katsotaan sun syke. Sitten kysyn sulta molemmat nämä, miltä rasitus tuntuu heti siinä 6 minuutin kohdalla sekä sitten oireet, että onko mitään oireita. Joo, selvä. Ja mitataan vielä sitten hengitystaajuus. Joo. Miltä tuntuu? No aika selvältä. Hyvä. Joo. Sitten me lähdetään vähän aikaa istumaan tuohon 10 minuutiksi rauhoittumaan ja sitten mitataan. Joo. No niin, sitten alkaa olla kohta 10 minuuttia täynnä. Mä laitan tämän verenpainemittarin nyt päälle ja se lähtee mittaamaan sun verenpainetta. Aloitetaan siitä. Otetaan vielä tässä seisten verenpaine. Otan sun kädestä kiinni ja saa pitää mahdollisimman rentona olkavarren siinä tai koko käden. Ja laitetaan taas päälle. Pikku hetki menee. Noin. Aika samoissa lukemissa mennään kuin tuossa äsken istuen. Eli semmoinen pieni jännitys siinä on havaittavissa, mikä on tosiaan normaalia tässä ennen testiä. Kirjaa ylös. Ja sun syke on 56. Samoissa mennään verenpainemittarin kanssa. Ja miten sitten, miltä tuntuu? No, 6 on. Ei ole niin. Kuormitusta ollut eikä oireitakaan minkälaisia. Niin, kyllä. Hyvä. Eli nyt ei oikeastaan muuta kuin sitten, jos tuntuu, että testi on muuten selvä, no niin menoksi. Oletko valmis? Kyllä. Hyvä. Testi lähtee sitten nyt. Ja minuutti tuli täyteen. Mitä näyttää sykemittari lukema? 79. Ja sitten rasittuneisuustuntemus? On tämmöinen hyvin kevyt. Mikä se oli? 9. Joo. Ei ole mitään oireita. Hyvä. Ja sitten tuli toinen minuutti täyteen. Syke? 86. Joo. Ja miltä tuntuu rasitus? No, kyllä tää tämmöistä kevyttä on 11. Joo. Ja ei ole oireita. Joo. Ja sit alat olla kohta puolessa välissä. 3 minuuttia tulee täyteen nyt. Mitä näyttää sykemittari? 92. Joo. Ei oireita ja kyllä tää vielä kevyesti menee. Joo. Hyvä. Mä tuun kohta sitten sun viereen. Kun tulee 6 minuuttia täyteen, niin pysähdyt siihen paikkaan. Tai pysähdytään molemmat. Ja sitten otetaan nämä mittaukset siinä. 6 minuuttia tulee täyteen nyt. Hyvä. Ja sitten syke. 108. Ja mikä on rasitustuntemus? 15. Ja oliko oireita? Ei oireita. Hyvä. Ja sitten otetaan tämä verenpaine. Hyvä. Käydään näitä tuloksia. Joo. Tässä läpi samalla. Syke. Leposyke oli sulla istuen näissä lukemissa ja hienosti nousi lineaarisesti, samoin sitten palautui. Eli just niin kuin tällaisena, kun rasitus nousee, niin syke reagoi siihen. Sun oma kuormittuneisuus, eli se tuntemus siitä liikunnan rasittavuudesta myös nousi koko ajan. Ja sitten palautui hyvin tänne samoihin lukemiin, mistä lähdettiin. Mitä oireita ei testi aikana tullut, se on hieno asia. Ja verenpaine nousi myös testin aikana ja sitten palautui hyvin rasituksen jälkeen. Eli oikeastaan niin kuin kaikki nämä, mitä seurattiin, niin oikein, niin kuin, jos voi sanoa, tälle hienot reaktiot, niin kuin pitää tullakin rasituksessa. Samoin niin sitten vielä se hengitystaajuus. Kävelit 640 metriä. Joo. Viitearvo sinun ikäisille miehille.
on 515 metriä. Eli todellakin kävelit hyvin. Ja tämähän kertoo siitä, että sinun niin kuin fyysinen suorituskyky on hyvä. Joo, no se on hyvä. Katsotaan tätä liikuntasuunnitelmaa sitten jatkon suhteen. Nyt testi meni hienosti ja niin kuin aikaisemmin tuossa kerroitkin, niin todellakin olet liikkunut monipuolisesti, mikä näkyy tuossa testituloksessa. Miten liikut nykyisin, niin tähän voisi nyt vielä kirjata ylös ne tämän hetken lajit. Joo, no on yleensä tämmöisiä pääasiassa ulkolajeja, kyllä hiihtoa, laskettelua. Siinä oli ne talvilajit, ne sitten on kesällä kävelyä. No kyllä sitä talvellakin tulee tehdyksi ja kesällä vielä ennen kaikkea golfia. Joo. Ja sitten joitakin palloilulajeja, siellä on tennis ollut tämmöinen monivuotinen harrastus kyllä. Että siinä Joo. nyt on ne, Joo. mitä nykyisin tekee. Eli tosi paljon tällaista kestävyystyylistä liikuntaa ja sitten toki sitten palloilumuodossa niin tästä intervallityylistä myös. Nyt tietenkin lihaskuntoa mietin, että tuleeko sitä miten no ei se tehtyä? Tule, mitä onko... näissä tulee niin. luonnostaan, Joo. mutta ei kyllä muuta. Mutta siinä olisi kyllä varmaan semmoinen kohta, mitä voisi, missä voisi löytää lisää kehittämistä. Niin. Mitä tuntemuksia liikunta tällä hetkellä tuo sinulle? Joo. Tämmöistä liikunnan riemua ja sitten tätä sosiaalista kanssakäymistä, kun nämä kaikki niin. lajit on tämmöisiä, että tehdään jonkun kanssa. Joo. Se on tosi tärkeä. Mä laitan tähän ylös vielä ton kävelytestin tuloksen, 640 metriä. Tosiaan osoittaa, että hieno, hyvä suorituskyky. Nyt me ollaan laitettu tähän vielä, että kiinnostaisiko sinua nyt liikuntatottumusten muutos tai sitten haluatko jatkaa nyt samalla tavalla, mitä olet tähänkin asti tehnyt? Kyllä, aina on kehittämisen varaa, että voisin tuota lihaskuntaharjoittelua kyllä sinne painottaa nyt, säilyttää näitä lajeja, mutta lihaskuntoa vähän lisää. Joo. Eli tähän olisi olla joka lajissa tarvitaan. Eli täällä on sitten tosiaan toisella sivulla liikuntasuunnitelma. Jos mietit tämän hetkistä nyt sellaista normaali viikko-ohjelmaa, niin mihin omasta mielestä sen voisi istua sitten silleen sopivasti lihaskuntoharjoitteluun? Kyllä se tänne, joko se on joku arki-ilta tai joku sunnuntai-ilta, että jompikumpi. Joo. Kumpi noin perjantai- ja lauantai-illat on yleensä varattu muuhun toimintaan, että jotta ne sitten on liikunnan tuonne vaikka torstai-illalle tai sunnuntai-illalle jommalle kummalle. Ja melkein näkisi, että tuo kuntosaliharjoittelu, jos joku tekisi hyvän ohjelman. No niin. Niin pääsisi jatkamaan ja kehittämään sitä puolta. Mäkin voidaan katsoa sitä, tai sitten kuntosalilta, että toki löytyy nykyisin, kun olet hyvä kuntoinenkin, niin löytyy paljon kyllä sitten, jotka voi tehdä. Mutta mietin sitä vielä, että varmaan kaverin kanssa sekin voisi olla sitten semmoinen, mikä sitten toimisi jatkossa. No niin, ilman muuta. En ole semmoinen yksinäinen puurtaja, niin, niin. yksinään näitä pakettaisin, vaan ihan jonkun hyvän kaverin kanssa. Niin, silloin tulisi lähdettyäkin mukana. Niin, eikä just jäisi. Näin. Joo. Toinen voisi, että aina jos toisella on vähän haasteellisempaa lähteä, niin kyllä. saa vedettyä mukaan. Hyvä. Tämä näyttäisi kyllä nyt monipuoliselta ja hienolta ohjelmalta. Joo. Ja mä saan tänne mukaan. Se on sinulle mukaan. No niin. Kyllä. Kiitos.